No, Mr. Juki, moi. Tällä kertaa ei olekaan tubettaja-esittely, vaan tällä kertaa meillä on kanava-esittely. Siinä mielessä, että niin Aave Data, ja se nyt ei ole mikään tubettaja-kanava sinänsä. Meikäläinen on seurannut tätä kanavaa aika lailla alusta asti, mitä tämä nyt on ollut olemassa, näitä videoita tullut. Johtuu siitä, että minä olen tuntenut Jupeen aivan tuolta Ysärin alusta. Oltiin semmoinen tiivis kaveriporukka. Porukka ja pyörittiin yhdessä täällä Alavieskassa. 90-luvun alus. Me ollaan tosiaan niin vanhoja jo. Paitsi noin Jupe nyt ei ole vanhentunut päivääkään niistä vuosista. Toisinko me muut. Joo, mutta kanava käsittelee paranormaalia henkimaailmaa ja tuosta kanavan nimestä voidaan jo poimia se sana data. Eli tutkitaan näitä ilmiöitä erilaisilla teknisillä apuvälineillä niitä hyödyntäen. Yritetään saada niihin taltioitua jotain vastauksia tai todisteita tai mitä nyt vaan ilmiöitä. Ne vaan pystyy tallentamaan. Mutta sitä on niin vaikea selittää tässä, että kyllä mä nyt suosittelen kaikille, että käykää tsekkaamassa ja kanava. Ja jos vähäkään kiinnostaa, niin ei muuta kuin tilaukseen. Ja tilaukseen tämä kanava. Sitten aivan täytyy hattua nostaa, että millä lailla Jupe on saanut tämän kanavan kautta on saanut tämmöisen yhteisön itselleen, tämmöisen porukan, joka on messissä tuossa hommassa. Aivan hieno homma. No, tuo omistautuminen on ollut aivan valtava tuolle asialle. Omistautuminen ja tuo intohimo tuohon hommaan, että nostetaan hattua. No, Jupe on semmonen tosi hauska kaveri, mitä mä muistan niitä vanhoja aikoja. Se ei ehkä välity noista videoista, niin se on niin täysillä keskittyneenä niihin juttuihin. Ja tässä mun haastattelussa niin mun mielestä Jupe esittää omaa ihtiänsä aivan täysin, että harmin paikka, että niin leikkaussalin lattialle jää aika hyviä pätkiä, mutta niin Jupe me sovittiin näin, että otetaan pikkusen poikki välistä, että parhaat palat jäi nyt sinne. Mutta jotta tästä ei tulisi kovin pitkä video, niin voitaisiin päästä Jupe ja Tuulista vielä sen verran. Meidän Tuulia on ikinä tavannut. Aivan mahtava, kun lähti tuohon Aavettataremmin mukaan. Sopiiko nakutettu ja te aivan mahtava pariskunta. Tuulin kanssa nyt jotain Insta-viestejä lähetelty, mutta se on jäänyt semmoiseksi. Päästetäänpä nyt Jupe ja Tuuli vastaamaan meikäläisen kysymyksiin. Ensimmäinen kysymys, että ketä ootta ja kertokaa vähän kanavasta. Olkaa hyvä. Hello! Mä oon Jupe Keskitalo. Mä oon Aavetatan perustaja ja työskentelen lääkärihelikopterissa ensihoitajana täällä Oulussa. Ja mä oon Tuuli Nikki ja mä oon Aavetatan ryhmässä tutkijana ja mä oon valokuvaaja yrittäjä Kempele Oulu Akselilla. Joo, ja tämä YouTube-alusta on Aavedatalle ollut alun perin vain ja ainoastaan se alusta, mihin me saadaan meidän näitä jaksoja
laittaa, eli tubettajaksi en ole koskaan itseäni ajatellut. Jos mä olisin tubettaja, niin mä tekisin sinne viikoittain jotain, mutta se on enemmänkin se alusta, mihin me jaksot saadaan. Ja sä oot tubettaja. En oo. Oon. En. Ja tämä kaikki alkoi 2011, tämä itse jaksojen lataaminen tuonne tubeen. Muutenhan aihe on kiinnostunut ihan nuoruudesta lähtien. Miten ja milloin tutustuimme ja tapasimme? Eli Jukka on mun nuoruuden kavereita. Olemme Alaveskan kaikki kylän tiet siellä pengottu menemään. Ja Alaveskahan on järkyttävä kokoinen city. Ja siellä on Rilkkeenmonttu. Siellä on Rilkkeenmonttu. Hyvä paikka onkin. Mutta Jukan kanssa tosiaankin ollaan pörrätty, ja itse asiassa mulla on semmoinen muistikuva, että Jukka olisi jopa ollut jossain tämmöisissä näissä paranormaali hetkissä mukana. Ne oli aivan ensimmäisiä hetkiä silloin about 15 vuotta, kun mä olin. Niin meillä on meidän historiamme, sanotaanko näin. Mistä näet idean kanavaasi ja milloin aloitit? No toi oikeastaan tuli mun mielestä tuossa sanottuakin. Onko jokin... Milloin sä aloitit? Mitä sitä sanoo? 2011 sanoo. Okay. Mennään se eteenpäin. Onko jokin toinen kanava vaikuttanut oman tekemiseni aloittamiseen? Onko jokin toinen kanava vaikuttanut oman tekemiseen kautta aloittamiseen? Ei kyllä pätkän vertaa. Mä en itse asiassa katso kenenkään tuotoksia sieltä. Enkä mä kyllä katso telkkariakkaan oikeastaan juuri yhtään. Mitäs sulle? Mä käyn katsoa tubea enkä telkkaria. En oikeastaan ollut. Mä en muista, milloin olen viimeisesti istunut kotisohvalla edes katsomassa TV:tä. Onko jokin eläjyys, se oli jo äsken. Paras sykähdyttävin hetki, suurin tuntemus. Tarkoittaa varmaan tutkimuksessa. Mm. Sano sä ensin. On yksi semmoinen, mistä ei voi vielä sanoa. Se menisi kärkeen. Mutta nämä, mistä voi, niin kokonaisvaltaisesti edelleen se Puudumjärven tutkimus. Se oli niin kokonaisvaltainen sekä mun fiilisten että laitteiden osalta. Ja sullahan oli myös semmoinen jännä fiilis, että siellä emme olleet yksin, ja siihen liittyy vielä se edellisyön uni, minkä mä näin siitä samasta. Että siinä niin kuin yhdistyi niin monta eri asiaa, että se on varmasti edelleen se juttu. Joo. Tässä on kerennyt, sanotaan, 13 vuoden aikana aika paljon olla huikeita hetkiä. Mutta ne, mitä te olette nähneet, niin varmaan toi riivattu jaksossa se tunnelma koko sen tutkimuksen ja tutkimuksen aikana oli todellakin jäätävä. Sitten myös Suomen kummittelijan kotisarjasta 4. jakso, Painajainen kotona. Se on kans niin aika lailla rouhassu syvältä. Se selkeästi se oli aktiivinen kohde. Ja se tuli meillä molemmilla edellisenä iltana yönä jo se fiilis. Ennen kuin me lähdettiin, se näemme edes tietty toisista. Että niin kuin toisillakin oli se fiilis siitä paikasta. Että se oli vahva. Kyllä. Ja sitten TV-sarjasta ehdottomasti sanoisin, että Patarin vankila Virossa, kun käytiin Aavelin jäljillä kuvauksissa, niin se oli semmoinen pysäyttävä. Siellä oli tallentunut kyllä jotain niiden seinien sisään. Miten tutut ystävät sukulaiset ovat ottaneet vastaan tubettamisen? No tähän mä oon tubettaja. siis sanotaan näin, että se tuo tubettaminen ei ole varmasti niillekään se juttu, että ne ymmärtäisivät, että mä olisin sitä tekemässä, mutta yleensäkin miten ottaa tämän tutkimushomman vastaan, niin pääsääntöisesti kyllä tosi hyvin. On toki ollut siis semmoisiakin hyviä ystäviä, jotka lopetti oikeastaan yhteydenpidon siinä vaiheessa, kun kuulin, että mä teen AV-dataa. Mutta ilmeisesti ne ei ollut sitten kovin hyviä ystäviä, sanotaanko näin. Mutta pääsääntöisesti kaikki on ollut enemmän tsemppipuolella, kyllä. No mulla on kyllä kans. Joo. Ei ole tullut mitään. Ei ole mitään negistä, että ennemminkin se on luonut uusia keskusteluyhteyksiä ja uusia yhteydenottoja, kuin että se olisi niin kuin blokannut ketään. Hei, 7. Minkä supervoiman haluaisit, jos saisit valita? Vastaa sä eka, mä mietin. Mä haluaisin osata lentää.
mä halusin liittää tuolla menemään niin, että vois vaan niinkö tsekata kaikki paikat. Mä en halua missään kopterissa liittää, se on nähty. Mä haluan liittää niinkö ihan milloin vaan tuolla ja ei saa olla kylmä. Pitäis olla lämmin ja vaan lentää, se on siisti. Entä sä? Mä en tiiä. Mä haluaisin pystyä näkemään henkimaailman ihan silleen niinku... Ihan niin kuin milloin mä haluan, niin koko sen, ketä kaikkia siellä on ja mitä kaikkea siellä on. Joka tarkoittaisi myös sitä, että jos mä pystyn liikkumaan siellä, niin mä tavallaan pystyisin myös lentämään jotenkin kaikkea muutakin. Ei, no tuo ei, eikä huono vastaus punakynää yli. Se alku oli hyvä. Et sä silloin voi lentää. Hei. Voi, mä et jos voi. Mä... Et voi. Ei voi. Okei, sitten. Mitä on luvassa? Mitä haluat kuvata? No, kaikki siistiä on luvassa. Meillä on paljon oi, luvassa. Oi, kaikkein eniten mä ootan tulevan kesän päätapahtumaa Coast Westia ja Etelä-Suomessa, mutta me ollaan vielä kerrottu, että missä se on. Liput tulee myyntiin jossain vaiheessa. Ja se paikka on huikee. Se on ihan sairaan hieno. Se on ihan sairaan hieno. Sen verran voin sanoa, että sitä paikkaa mä oon ylipäätänsä oottanut koko Avedetan olemassaolon ajan, että siellä pääsee niinku tutkimaan ja tekemään jopa jaksoa jossain vaiheessa. Jep. Ja tämä tapahtuma on koko viikonlopun. Sekin on siistiä, että se ei ole vain yksi päivä, vaan se on koko viikonlopun. Kyllä. Ja onhan meillä muitakin isoja juttuja tässä näin tällä hetkellä menossa. Niistä ei voi puhua vielä yhtään mitään. Toivotaan, että kaikki menee niin kuin pitääkin. Ja paljon muuta sinne ajateltu se tulevaisuuteen, mutta eipä mennä liian pitkälle. Ei kerrota ihan kaikkea. Ei. Kauanko keskimäärin yhden videon editointi vie? Kuvaus ja muut järjestelyt. No jos aloitetaan siitä, että lähdetään niin kuin miettimään kohdettaanhan, siihen äkkiä menee viikkotolokulla, kuukausitolokulla, että saadaan varmistettua kohde, että saadaan tiettyjä henkilöitä kiinni. Ja sitten jos se varmistuu, että sinne päästään tutkimaan, sehän tarkoittaa sitä, että sitten me aletaan rekrytoimaan nämä kuvattavat sinne mukaan, eli kuvituskuvauksiin. Sitten myös kaikki historia pitää, mitä me vaan löydetään, niin pitää sieltä sitten kaivaa, haastattelut, se vie jo aikaa. Sitten itse tutkimus on kaikista se lyhin vaihe, kun me ollaan siellä vähän 3 päivää. Mutta sitten editointivaihe taas on tosi pitkä, että se kestää 1,5 kuukautta, 2 kuukautta ihan heittämällä. Ja sitten mä lisään vielä tuohon, että jos, kun me ollaan tehty noita yhä löytämättä sarjaa, niin siinä se pohjatyön tekeminen on varmaan niin kuin kymmenkertainen siihen, että jos me mennään johonkin vanhaan rakennukseen tai jotain. Kyllä, ja me käydään aina 2 kertaa. Joo. Eli siinä on 2 eri reissua yhä löydämättä jutussa. Niin siihen mä sanoisin, että pizza vai hamppari? Pizza. Kumpi sulle? No kun tää nyt ihan riippuu fiilareista. No mä sanon... Kyllä sä oot enemmän hamppareita syönyt, jos niin, on vaihtoehtoja. Niin on. Mä sanon sen hamppari. Joo. 200 grammaa. Pitää olla pihviä. Niinkö mä en taas pysty sitä pihviä syömään. Kissa vai koira? Koira. Koira, kyllä. Mä oon oppinut vähän tykkään kissoista. Tapahtumia, festareita, missä viihdyt? Coast Fest. Oman Coast Fest ehdottomasti number one. Mutta sitten on tietenkin nämä kesän tapahtumia, mitä täällä on. Suomipoppia ja kuustokkia ja tämmöisiä. Ja ollaan me käyty tuolla Tammerfestillä käytiin. Kaikki festarit on ok, kunhan vaan sattuu kelit olemaan kunnolla. Mutta ensi kesänä olisiko se Suomipop pitää kuustokki? Ehkä. En tiedä. Oletko kilpailuhenkinen? Missä? Mitä? Mä en ikinä olisi. No niin, alahan nyt laputtaa ehkä kertomaan. Kerro hänelle, kuinka kilpailuhenkinen sinä olet. No mä en ole kauhean kilpailuhenkinen. Aivan he. Siis niin kuin rasittavan kilpailuhenkinen. Mä oon vähän kilpailuhenkinen. Joo. Mä en ole kilpailuhenkinen. Oot. Kuuntele, mä sanon loppuun. Minä vastaan nyt Jukille. Minä en ole kilpailuhenkinen vain kuin Avedata-hommissa. Elikkä niissä mä en anna talloa varpaille, koska tää on kuitenkin minun oma kultamunainen, minkä olen vääntänyt vuodesta 2011. Se on ainoa, missä mä oon kilpailuhenkinen. Oot sä. En missään muualla. Muutenkin. En oo. Hiljaa. Jos saisit valita minkä tahansa kulkuneuvon, mikä se olisi? Riippuu miltä kantilta ajattelee. Niin, toi on hankaa. Siis sehän voisi olla vaikka joku hemmetin kokoinen jahti. Mm.
Niin, mä ottaisin varmaan joku maailman suurimman jahdin ja sitten mä myisin se ja ottaisin rahat siitä. Sitten mä voisin perustaa sillä vaikka uuden yrityksen. Seuraava kysymys, onko rahallon ahne? Jupa, ei se ole sellaista. Ei olekaan, mutta mä olisin valita on se. Mikä sulla on? Ei kun, jos saisi oikeasti valita, niin. Kun, jos puhutaan vaikka autosta, että millaisen auton mä haluaisin, niin... En mä tiedä sitäkään. Hankala ihminen. Mä sanoisin varmaan, että kyllä kun mä kumminkin tykkään jenkkiautoista aika paljon, niin mä varmaan jonkun vintage early Mustangin ehkä kumminkin taas. Ehkä semmoinen fastback Mustangin 6-6 tai 5. Mä saattaisin ottaa jopa semmoisen, missä voisi tarvittaessa olla yötä. Mutta se pitäisi olla hieno auto. No ehkä mä nyt muutan kyllä nyt tosiaan, kun sanoit tuonne, en hoksannut aikaisemmin, niin ehdottomasti mä haluaisin joku hemmetin hienon asuntoauton, koska sitä me ollaan haaveiltu tässä, että saisi näihin meidän keikkoille. Muutin sillä, juuri. Ehkä sillä voisi jopa asua joskus. Kyllä. Okei. Okay. Miten rentoudut? En mä rentoudu. Eihän rentoudu. Joka perjantai vain elämän tai Voice of Finlandin. Mä juo kalja. Sä puhuit itsestä. En mä juo kalja. Niin. Se on ollut mennessä perjantai-ilta. Se on Voice of Finland tai vain elämää kausi menossa. Mm. Mutta muutoin niin tekemällä jotain, mistä itse tykkää. Koska mä en osaa olla ehkä tekemättä yhtään mitään. No, mä rentoudun ainakin muutama eri tapa. Yleensä on se, että mä laitan tuonne jotain ambient-musiikkia soimaan ja alan tekemään jotain, vaikka ihan vaan kotihommiakin. Koska tämä homma, mitä mä teen, tämä tubettaminen, tämä on kumminkin suhteellisen aikaa vievä ja jaksojen tekeminen ja tämmöinen näin, niin pelkästään ambientti soimaan ja sitten tehdään jotakin aivan muuta. Silloin niin vähän nollautuu kyllä. Sitten myös iltoisin lukeminen, se on myös sellainen, että pysäyttää kyllä aivoja mukavasti. Mutta kaikki oikeastaan, mitä mä hyvin pitkälle teen, liittyy Aavedataan. Kaikki oikeastaan, mitä mä ajattelen, että mitä mä niin kehitän itseäni, liittyy aina Aavedataan. Eli kyllä se niin koko ajan taustalla on se, mutta myös tämä rauhoittuminen, rentoutuminen, niin mä silloinkin ajattelen, että mä rentoutan tätä kohti. Mm. Mä saatan tehdä semmoisella stressin poistona sitä meditaatiota, mutta... Se vaan vie ne yöunet. Sitten se on 4 aikaa aamuyöstä uni. Se pitää tehdä päivällä. Niin mä jos saa tehdä sitä päivällä, niin mä tein sillä. Just. Okei, mutta hei, Mr. Jugi, kiitos tästä, että saatiin olla mukana. Ehkä joskus nähdään niin kuin oikeasti. Kyllä mä uskon, me nähdään. Mutta hei, tsemppiä sinne Elisa roihuille ja tehkää hyvää juttua. Jäämme katselemaan teitä myös. Kiitos. Kiitoksia vastauksista. Sieltähän ne tuli. Sitten Aavedata-kanava seurantaa. Kertokaapa muuten tuonne kommentteihin, jos teillä on joillakin teillä katsojilla on jotain yliluonnollisia kokemuksia, paranormaalia, jotain juttua tapahtunut, niin ei muuta kuin kommentteja tuonne. Olisi mielenkiintoista lukia niistä. Meillä täällä kaasota tuntuu välillä oleva kavereita tässä kämpässä, että niin välillä kolisee ja jupisee joka paikassa ja välillä kuuluu puhetta ja ties minkälaista älämölyä täältä. Mutta niin, kyllä me näitten kanssa pärjätään nämä aivan hupaisia kavereita, ketä meillä asuu. Ei ole hätää. Sitten nyt Aavet kanavatilaukseen. Ottakaa Facebookit, Instagramit, TikTokit haltuun Aavedata nimellä. Minä olen Mr. Juki. Seuraavaan videoon. Moi!